adapterin kiinnitys tuohon kairaan, eli siellä kun tämä reijät, niin alimmasta reijästä tai elimmästä reijästä tuosta, niin laitettiin tuohon kairan reijä kohalle, missä on kairassa tuossa putkassa tuo reikä, ja pultti läpi vaan noin. Ja mutteri siihen. Tämä toinen mutteri, mikä on tiennyt, niin se on niinku tätä kahvaossoa varten. Että tämä ei tule niinku kahdella, vaan se tulee tällä yhdellä tästä kiinni. Sitten tuo kiristellään se siihen. Ja se on siinä, ja siihen voi sitten akkuporakone, ja ei kun vaan surruttelu reikiä. Ja tuossa mulla on toisessa kaarissa, nerossa on tuo. Ja sitten toisessa Mikadon 6 tuuman kaarassa, niin on kanssa mulla tuo adapteri kiinni. Elikkä sen saa justiinsa justiin niin kuin mihinkä tahan kaira, missä vaan siinä putkessa on reikä, ja se putki on suunnilleen. Onhan niitä erikokoisia putkia, mutta kyllä se suurimpa osa on sua. Ja sitten tuohon loppuun vielä maininta, niin tähän Nero jääkairaan niin on vaihtoterää palat, ja ne maksaa 10. Eli teroituksen hinnalla saa uudet palat kairaan, niin niitä kannattaa aina kun kairan ostaa, niin ostaa palat mukka, niin ne on nopea vaihto. Ja ei tarvii vielä teroituksia.